best friend. That's my best friend. Tosiaan. Joo, röpötellään. Kyllä mä koronti edes vielä kehtaa vedättää ja monikaan saatan liukasta. Niin. On nyt osaa. Tosiaan. Appikassa on nyt mulla on ongelmaa sen kanssa, että tää ei tää oikein biisi alta vetää niinku yhtään. Niin kyllä kun mä vaan sitä vetää on saatanan nänitte. Biisi alkaa vedä yhtään. Ai saatana mitä vittua? Sulla on kolmio! Mistä se tuli? Tosta! Sulla on kolmio! Miksi sä tulet kolmion takata? Mitä vittua? Jätkä! Kaikki hyvin. Joo, muhu ei saattanut olla mitään pyörällä käynyt mitään. En näe yhtään. Kannattaa katsoa kolmion. Menoas, mä otan kumoon sun pilvestä. Joo, ota vaan. Hei, tuossa Maija tuossa sivussa. Kuva, jes. Mitä vittua? Satuiko? Ei sattunut, mä oon ihan tunne. Osa ihan varmaa. Joo, mä oon ihan varma, mulle ei käynyt mitään. Mä näin, jos sä tarvitset. Joo. Ja mulla on kamera tossa kuvaa, niin Okei, no joo. mä otan silti. Tää haittaa olla. Niin mä Joo. näin kun se käytetään tekee. Joo. Joo. Kiva kun ei sattunut. Joo. Mä oon onneksi ihan kunnossa. Kuvaako? Joo. Ajoin tosiaan kolari. Tossa. Joku jätkä tuli Porschella tosta kolmion takata suoraan eteen. No ei siinä, hän oli mukavaa. Otti kortista kuvaa, kilvestä kuvaa ja tiedot ylös ja sanoi, että tuu käymään kahvilla koko päivä. Ja ihan perus. No, tää perus Malmin meininki.